Päivää. Se on Tapio T täällä taas sitten tietysti. Terve, moro, hei. Heti alkuun täytyy sanoa, mulla on taskussa niin kypsä tummansävyinen pannaan, että se on syötävä tässä heti alakuunsa. Tänään liikkeellä Sinkulalla. Ajovarustuksekseni olen valinnut Randonneurs-paidan, pyöräilyohjaisen lippiksen ja farkut jalakkaan ja vaelluskengät. Genesis on semmosessa ulkoasussa kuin viimeisimmät vuodet se on ollut. Erityisesti tykkään äidiltäni joululahjaksi saamista BMX-polkimista. Tuolta puuttuu yksi ruuvi, pitäisi varmaan jostakin varaosana ostaa. Hyvin kypsynyttä. Ajatuksena käydä tänään ajamassa tuommoinen 45 kilometriä ihan vaan lähiöissä. Onko tämä nyt sitten maantiepyörälenkki vai mikä? En oikein semmoista tarkempaa spesifikaatiota osaa esittää. Laita tuohon näytölle näkymään tuon GPS-jäljen. Pystyt näkemään, että tätä reittiä kun mennään, niin mennään todellakin ristiin rastiin. Saattaa olla, että ajelen tämän reitin kokonaan tai vain osan siitä. Aika sillain tavallista rennommalla asenteella tänään liikkeellä. Mutta ei muuta kuin tervetuloa kyytiin syksyiselle lähiölenkille. On siinä kyllä tosiaan viiva seurattavana. Ei menis ulkomuistista. Ajetamme Sinkulalla. Viskaako vettä, jää nähtäväksi. Noitten pilvien suunnassa kuitenkin kevästä tarvisi. Se on jotenkin sillä kun 500 € pyörätietokone. Ajat tutuilla nurkilla, aja silti ohi. Sajan metrin välein käännöksiä. Siitä vasuriin. Viisi kilsaa, alle 20 minuuttia. Tämmöiselle lenkille perfect. Opo! Asia. 2 tahti. Harmaaksi kyllä menee tuo taivas. Voi voi. Pieni jännitys. Kastutaanko? Sen tässä on ainakin huomannut, että noita pysähtelyitä ja hiljentelyitä ja liikkeelle lähtöjä tulee hirviästi. Aika vähän semmoista vapaata liitämistä. Kuuluu pelin henkeen. Aina kun ryhtyy pitää jotain tästä randomi videoblogi-episodia pyöräilyyn liittyen, toivon, että ympäristö tarjoilisi jotakin vuoden aikaan nähden ajankohtaista. Se olkoon tänään vaikka tämä lähestyvä ruskakausi. Tällä tienpätkällä ihan kivasti näkyy jo alkavaa syksyn merkit. Keltaiset lehet. Pirkan pyöräily 9 kuukautta. Vähän reilu. Vähän se on ruveta jo reinaamaan. Muuta juomaa nyt taskussa ei ole muuta kuin yksi olut. Pannani oli kyllä pakko syödä lähteensä. Siitä ei olisi ollut jäljellä enää mitään lenkin jälkeen. Täytyy olla tarkkana. Täällä on melkein kaikki risteykset tasa-arvoisia.
Suomisin vitonen 17 minuuttia 22 sekuntia. Linjakeppi. Siinä on tielle nimi lätkästy. Tiettyjä hossuuksiahan tässä on niin nämä pitemmät suorat, että kun pitää silmät vaan auki, voi aika täysiä pahtaa menee. Huomioiden tietenkin nopeusrajoitukset. Eihän tällä kyllä 30 pääse tällä välityksellä. Lenkin puolivälissä voisi ajatella virkistävänsä itseään olusella. Katsoisi jonkun rauhallisen paikan. Pysähtyisi hetkeksi. 100 metriä keskuspuistoa. Jeh. Ja justiin napsahti 20 täyteen. Aika hyvä. Tämä oli ensimmäinen varsinainen pysähys, kun tuli vähän jo jano. Tuommoinen tunti 19 ajettu. Kilometrejä sen verran ja keskinopeus aika lähellä sitä maagista 16,8 Helsinki-Valkeakoski-Helsinki. Siinä on mulle semmonen tavoitearvo. Se on aika hyvä, jos harjoituslenkki menee tavoitearvojen mukaisesti. Vaikka tässä mitään tavoitteita kyllä olekaan. Kuha ajelen. Mutta nyt sitten vähän uusin voimin. Vielä toinen samanmoinen mokoma, mitä nyt on jo kilsoja alla. Vähän senä alkoi jo ollekin jano. Se tulee, tämä aktiviteetti varmaan ottaa aikaa semmosen mitähän 2,5 tuntia. Se on mukava, kun se ei lopu ihan heti. Tulee vähän semmonen brevetti-fiilinki syksyiseen sunnuntaihin. Mielenkiintoinen aktiviteetti. Kai se on vähän semmonen pöliä ja hauska idea, joka piti lähteä tämänkin toteuttaa. Semmonen kyllä hyvä olo on jäänyt tästäkin lenkistä. Se on kai silloin tarkoituksensa suorittanut se lenkki. Lentokenttälenkki pari viikkoa sitten. Se kun veti Ralehkilla kokonaiskeskinopeudella, olikohan 23,1. Ja tämä taas täältä brevettinopeuksien toisesta päästä noin 17 kilsaa tunnissa keskinopeudella. Jos miettii kumpaa mä enempi haluan harrastaa, kyllä se on tämä nopeus. Pilvit on onneksi pysytellyt tuolla pohjoisempana. Nyt on jopa mukavan lämmin. Tämmönen ihan leppeä iltatuuli. Joku paistaa makkaraa. Minäkin haluan. ...37 kilsaa. Keskinopeus noussut tonne päälle 17 jo. Viimeiset lähiökierrokset. Teollisuusalue seikkailu. Se on toisaalta tietysti ihan sama, missä ne kilometrit tulee, kunhan niitä tulee polettua. Kyllä näin hienosta lähiögrindauksesta tarvitaan palkinnoksi sipsejä ja joku sihahtava juoma. Päätepisteeseen. Mä blokasin siihen ja katsotaan statistiikka siinä kohti. Sitten mä kipasen vielä kaupan kautta. No niin, harjoitus on valmis. Siinä näet statistiikat. Luonnossa tuo reitti ei ihan ollut
sitä kommotiin ilmoittamaan 4.5. Olikohan 4.3.82, jos muistan oikein. Kuitenkin kauppareissun seurauksena tähän päälle vielä pieni sakkolenkki 2 kilsaa. Tekee sen verran, että meillä on komea 4.5 lähiöseikkailua tälle päivälle. Ai että. Vaihteen vuoksi sinkulalla. Vaihteen vuoksi. Juupa juu. Tällä kertaa mulla ei muuta ihmeempää tässä, että nyt hyvä ystäväni on tullut aika kiittää sinua videon kahtelusta. Toivotaan iloa ja rauhaa sun päiväsi. Takuu varmasti tapaamme seuraavalla kerralla jossakin joskus. Pyöräilyaiheisten jutun juurten merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Heippa!